sit mennään. Äärimmäisen loistava tervehdys. Tänään kysymys kuuluu, että miltä täydellinen päivä voisi näyttää. Me ollaan Ilarin kanssa menossa täydellisellä autolla ajamaan karttinkia. Ei siis tällä autolla mennä sitä ajamaan, mutta ajamaan karttinkia, jonka jälkeen me mennään pelaamaan golfia. Ja nämä on semmosia asioita, mitä me ehkä sisällytettäisiin täydelliseen päivään. Ja katsotaan, mitä tästä päivästä tulee. Sakkoja ei kannata. Tultiin karttinkia kokeilemaan. Tästä on viimeinen varmaan 12 vuotta, kun Ilarin kanssa ollaan käyty, mutta kokeillaan nyt pois. Ihan hyvän näköinen rata. Missä me Antto ollaan? Ollaan Vantaalla. Vantaalla. VM Karting. Ilari nousee tohon pallille vissiin tänään. Hyvän näköistä. Sitten mennään. Ei muuta kuin kovaa ajoa. Tää on hurja peli. Hauska kokemus, mutta toiseen erään tuli paljon kovempia ajajia, niin Ilari kanssa tiputtiin sijoilla. Ei lähtenyt kyllä. Sähköautot, by the way, ei saastuta. Tossa olisi bensavehkeet, me ei niihin koskettu. Ainoana Suomessa. Pitihän tää nyt tulla katsomaan. Erittäin hyvä mesta. Hauskaa oli, mutta ei tätä ihan montaa kierrosta enää olisi jaksanut. Mulla on ranteet aina vielä. Niin mullakin. Kun on adrenaliini huumassa painossa. Huonojahan me oltiin. Puristi. Rotti. Me en ohittanut ketään. Ilarin kanssa aina kun nähdään, niin me syödään hyvin ja tänään syödään kynttilän valossa. Tortilloja on nättiä. Näillä lähtee kyllä nälkä. Tänään käytiin kyllä siellä buffetissakin jo. Aina kun Ilarin kanssa lähtee, niin joutuu buffettiin. Kyltämätön nälkä. Harvi kun ei Istanbul grilli ollut auki. Mutta tää on yhtä hyvä. Tässä on aina sellainen ongelma, että näitä ei saa kiinni. Ilari, nyt se on kyllä näytettävä, että saat sä sen sun kiinni. No niin, otetaan eka tosta niin sivulta. No joo, rannet sitä kanaa lautaselle. Kun... Ja joo. Töristys. Vähän huonolta näin. Lähdetään vähentämään. No niin, ja ne repes tuolta alhaalla kanssa, leikkasit läpi. Se on ihan täydellinen. Äijä mitotti kyllä hyvin. Eletään seuraavaa päivää ja edelleen kysytään itseltämme sama kysymys, että miltä täydellinen päivä saattaisi näyttää. Ja Ilarin kanssa eilen pohdiskeltiin sitä, että siihen tarvitaan kokemuksia, jotain elämyksiä, liikuntaa. Ikävä kyllä keli vähän hyökkäsi meidän kimppuun ja ei lähdetty pelaamaan golfia. Plus sitten meidän tortilla-illallinen tapahtui joskus 11:30 aikaa illalla, niin se veti meidät kyllä ihan tööt, niin ei pystynyt lähtemään. Niin tänään katsotaan, jos tää keli sallii. Nyt sataa ihan hirveesti, mutta ennen sitä spa-reissu, elämyksiä Lohjalle matkalla. Ja tosiaan, moni on kysynyt, että mikä tää auto tässä alla on, niin se on autolle.comin auto, joka on tällä hetkellä koeajossa mulla jonkin aikaa. Ja vähän fiilistelen, että miltä tällainen Mersu tuntuisi
vakituisesti pihassa. Ja hyvältähän se varmasti tuntuisi. Tämä on aivan järjettömän siisti peli. Ja tää kuuluu aivan täydellisesti tähän päivään. Sporttialusta AMG C300 Mersu vuosimallia 2014 taitaa olla. Ja on hyvin äkäinen peli. Jos pitäisi autoa kuvailla, tai jos mä olisin auto, niin mä olisin todennäköisesti tää auto. Tää on siis aivan täydellinen. Ehkä kimppasen iso jossain Helsingin keskustassa vetää taskuparkkiin, mutta muuten niin kuin aivan täydellinen auto. Ja ensimmäistä kertaa rehellisesti kylmiä väreitä tulee, kun istuu auton rattiin. Kylpylästä selvitytty. Hajos GoPro tuolla kastu, niin ei oo matsku. Todennäköisesti. Ei toimi näyttö eikä mikään muukaan, mut sitten Lohjalta kohti tähän takas Tamperetta. Ups, ei oo tekijänoikeuksia. Tää on näppärä, kun on vaihteet tässä niinku pyyhkiässä käytännössä. Tosi helppo. On tehty ajaminen helpoksi. Menoksi. Mä rakastan tätä autoa. Mä oon miettinyt kauan, että pitäis vaihtaa autoa. Ja mä ihan tosissani mietin, että jotain tän tyylistä se voisi olla. Oisko se tämä? Ehkä, ehkä ei. En halua tehdä vielä mitään päätöstä. Edellinen auto palvelee toistaiseksi 7 vuotta, jos ihan oikein laskin. Mutta kyllä se kohta sanoo itsensä irti, se on aivan sata varma, ja sit pitäis tehdä jotain päätöksiä, että mitä sen jälkeen hankkii ja minkä takia. Saa nähdä, mutta kyllähän tää nyt sopis käteen ihan täydellisesti. Ihana auto. Aivan ihana. Se on mielenkiintoista miettiä, että nykyaikana, kun sä saat mielees esimerkiksi, että minkälaisen auton sä haluut, niin sä pystyt lainaamaan sen hetkeksi ja oikeesti kokeilemaan, että olisiko tää sellainen auto, minkä sä haluaisit tulevaisuudessa, vaikka loppuelämäksi ehkä vaikka autot onkin käyttötavaraa, mutta siis tää on hyvin lähellä varmasti mun unelmien autoa. Ehkä vähän vois olla eri käyttöaine, millä tää liikkuu eteenpäin, mutta muuten ei niin kuin mitään valittamista. Ja kun miettii, kysyy iteltään kysymyksen, että miltä unelmat näyttää tai sellaiset tavoitteet näyttää, niin sä voit konkreettisesti kokeilla, että miltä ne tuntuu ja hyvin pienellä vaivalla nykyään. Varsinkin jos ne liittyy tämmöiseen johonkin konkreettiseen materiaan. Sitä sopii miettiä. Ei se mikään mahdottomuus on hankkia tällaista Mersua, jos tämmöisen nyt oikeasti yksinkertaisesti haluaisi. Ilarikin siellä painaa. Hirvee lihasoija. Sitä voi oikeesti kysyä iteltä, että miltä oma unelmien auto näyttää. Tai mikä tahansa unelma. Miettii tarkasti ne yksityiskohdat ja käydä katsomassa vaikka autolle.comin vaihtoautoja. Ja sieltä poimia niitä asioita, että mikä voisi olla se yksityiskohta, mikä merkki, mikä malli, ja alkaa tekemään töitä sen eteen. Mulla se esimerkiksi saattaisi näyttää hyvin pitkälle tältä. Ei tehdä nyt vielä mitään ostopäätöstä, mutta autolle.comin palvelut on erittäin hyvin ollut. Autoa saa koeajaa, katsastettuja, tarkastettuja ja tuodaan myös kotiovelle tarvittaessa. Ei tarvi mihinkään lähteä. Liikkeitä on muun muassa Vantaalla ja ympäri Suomea muutamassa muussakin paikassa. Mutta tää oli vähän tällainen täydellinen viikonloppu nyt aina ajoneuvosta ruokailuihin, aktiviteetteihin, ihmisiin, joita oli ympärillä. Ja sen oikeasti pystyy aika helposti toteuttamaan nykyään. Tällaiset yksinkertaiset arkiset asiat. Eihän näin nyt mitään rakettitiedettä loppujen lopuksi ole. Kysyt iteltäsi, että mitä sä haluaisit sun
arkeen sisällyttää. Mulla se on hyvää ruokaa seuraa ja ehkä tällainen auto jossain vaiheessa elämää. Tällä kertaa en ainakaan toistaiseksi ostopäätöstä tee, täytyy myöntää, mutta ensimmäistä kertaa oikeasti nautin Helsingissä ajamisesta ja se on ihan puhtaasti tämän auton ansiota. Ymmärrän nyt niitä ihmisiä, jotka panostaa siihen autoon ja ajaa rinkiä. Ja sama missä, onko se sitten Helsinki tai mikä tahansa muu kaupunki, mutta siis ymmärrän sen auton arvon nyt vähän eri tavalla ja sen tunteen, että mitä se tuo, kun sä istut tähän ratin taakse ja voit oikeasti nautiskella siitä liikenteestä ja fiilistellä, että ei vitsi minkälaisessa hytissä mä tällä hetkellä istun. Voin ainakin rehellisesti sanoa, että nyt tiedän paljon tarkemmin, että minkälaisen auton haluan, minkälaisia yksityiskohtia, asioita siinä arvostan. Siitä voidaan ehkä puhua joskus myöhemmin, mutta tältä erää jätetään Mersu tähän. Palveli erittäin hyvin ja antoi erittäin täydellisen ajokokemuksen. Tässä on riskinsä, kun alkaa leikkimään näillä autoilla, että nää vie sun sydämen ja et halua jättää tätä enää tänne. Mutta jälleen kerran, kiitos älyttömästi seurasta. Kerro ihmeessä, miltä Mersu näytti, tykkäsitkö, kelpaisiko tällainen menopeli sulle, mikä on sun unelmien auto. Kerro ihmeessä myös se, jos tiedät.